Sami, peli päättyi tänään 3-2 voittoon. Melkein olisi voinut luulla, että oli lauantai-sauna. Aika kova meininki oli tänään tiistai-illan peliksi. Joo, kuuma peli oli kaikkinensa ja tunteita ja tuoksuja ja kaikennäköisiä tilanteita. Ja toivottavasti yleisö viihtyi. No minkälainen matsi oli ristikon takaa? No mun ristikon takaa kyllä oli, että ihan hirveästi kaksi ekaa erää, niin sai kyllä siellä olla ihan rauhassa ja ei ihan hirveästi tullut mitään tilanteita. Sitten tuohon loppuun tietenkin ymmärrettävästi, kun kaveri on takaa jo tilanteessa, niin painetta tuli ja sai sitten vähän hommia siinä, mutta hyvä, tärkeä voitto ja 3 pistettä, se on tärkeä. No, mies on ollut kyllä kuumassa vireessä, sä oot siellä liigan prosentilla mitattuna niin ihan kärjessä. Mistä se johtuu? Onko se peliasento, mistä sä puhuit silloin alkukaudesta, niin onko se ainoa selittävä tekijä? No se on niin kuin yksi, että on vähän parantunut peli, että se on helpompaa se liikkuminen, mutta tietenkin joukkueellekin täytyy antaa, että kyllä me kuitenkin hyvin puolustetaan ja siinä on varsinkin viime aikana niin aika paljon helpompi pelata, että se on selkeämpää ja ei varmaan siinäpä ne tärkeimmät, että ei tässä nyt mitään taikajuomia tai vippaskonsteja ole tehty ja eikä tulla tekemäänkään, että paljon kautta jäljellä vielä ja yritetään pitää vähintään samaa tasoa, voi vähän parantaakin. No, huomenna sitten treenipäivä ja sitten mennään vielä Vaasaan pelaamaan. Ei varmaan liian kauan auta hekumoida tällä voitolla nyt. No joo, ei, että tässä nyt voi tän illan vähän nautiskella ja muuta. Ja sitten huomenna aamulla kokoonnutaan ja sitten katsotaan varmaan vähän videota ja mietitään, että mitä voidaan tehdä vielä paremmin. Ja ruvetaan keittää kärmesliemiä sitten Vaasaa kohti. Hyvä, kiitos Sami. Kiitos.